Tässä sitä Joutisenkin tovin oltiin jo pikkusen yli viikon. Ja säätilä on tänään ollut viikon verran, kun tässä on tullut, niin tänään on säätilä sellaista puolipilvistä ja pikkusen sateella tihuttelu, mutta viime yöllä oli alavilla mailla hallan vahra, mutta onneksi mulla ei ollut minkäännäköistä vaaraa, kun mä oon tässä sen verran korkealla roikuskellut tässä. Mutta muuten mennyt suht mukavasti tässä, mutta ruokapuoli on hoitunut, kun mulla on ollut täällä puluja 4 kappaletta, niitä oli aluksi. Mä oon niiden ruokaa tässä vähän jumpsutellut naamaani johonkin, mutta aluksi niitä oli 4 pulua, nyt niitä on ainoastaan 3 pulua ja yksi niistä lähti pois sitten ja alkaa luukua, että mä oon syönyt sitä, se ei vaan ei kerta kaikkiaan mahtunut siihen jaolle. Muuten tässä on mennytkin. Jaa, tässä kuulin, että tää on tullut varmaan käymään, tää hotellin omistaja, tää Pinja Hanski on tullut käymään täällä, että vihdoinkin sitten selvisi se, että tämänkin hotellin omistaja on sitten vihdoinkin tullut käväsemään täällä. Muuten tässä on ollutkin ihan rattosaa. Jyri! No terve! No täälläkö sä olet? Ihan hyvinhän tässä on aika niin kuin mennyt aika lupsakasti, että No kiva kun pääsit käväsemään. Ihan harrastukseksi? Joo, harrastukseksi. No ei se mitään, mä oon tässä roikkuskellut jonkisenkin tovi, melkein viikon tässä ollut jo. No ei me puntit alkaa vähän olla kosteinen. No vähän kostuketta kyllä löytyy. Sä pääset kyllä, kun sä irrotat tästä. Näin! Jeri! Joo! Tänä Mitä? me roskat voisit siirtää, kun sattu Sollille. Joo no, mikäs tässä kun päästiin jo peräti alas asti? Kaikki hyvin. Hyvin menee. Show jatkuu. Seuraavaksi tulee Pinja Hanski ja hän laulaa tytöstä, joka on vähän lohduton öisellä automatkalla. Tämä on Taikapeili.